Kiitoksia. — Edustaja Lindén. Arvoisa herra puhemies! Tärkeä asia, jonka valtiovarainministeri napakasti ja hyvin esitteli, ja hyvin myötäsukaisia puheenvuoroja on kollegoilta kuultu tässä. Kun huomasin tämän asian olevan listoilla, niin ajattelin, että ihan lyhyesti itse päivittäisin tätä tilannetta, jossa tällä hetkellä olemme, mutta sitä ennen muutama kommentti käytyyn keskusteluun. En osaa itse tyhjentävästi vastata edustaja Essayahin äsken esittämään kysymykseen, mutta käsitykseni on se, että silloin kun julkisen järjestämisvastuun piirissä on yksityistä alihankintaa, niin se kattaa kyllä tämä lainmuutos, ne asiat, mutta silloin kun on kysymys pienyrityksistä tai vaikka suuremmistakin yrityksistä, joissa tapahtuu niin sanotusti itse maksaen tapahtuvaa hoitoa, niin ne olisivat tämän ulkopuolella, mutta tämä on tietenkin syytä tarkasti selvittää. Itse kiinnittäisin huomiota siihen, että tämä voimassaoloaika ulotetaan nyt 30. lokakuuta. Ymmärrän sen, koska lakiesityshän on annettu jo kesäkuun puolella, ja silloin meidän aikajänne varmasti ulottui sinne lokakuuhun. Mutta nyt kun elämme jo syyskuun alkua, niin varmasti kaikki ymmärrämme, että kyllähän tämä täytyy saada vuoden loppuun asti, ja varmaan valtiovarainvaliokunta asiaa käsitellessään voi ne tähän ottaa sitten kantaa. Kolmas asia, johon tässä kollegat ovat kiinnittäneet huomiota, on sen harkitseminen, että missä määrin tätä voitaisiin niin sanottuun kuluttajatuotteisiin laajentaa, ja se kuulostaa kovin järkevältä kysymykseltä. Mutta ihan lyhyesti tähän itse tilanteeseen. Meillähän julkisuudessa käsitellään paljon tätä koronaepidemiatilannetta, ja me saamme siitä myös erittäin hyvää informaatiota. Yritin tässä aivan äkkiä itse asiassa tässä työpöydän ääressä katsoa nämä keskeiset luvut, ja totean tässä yhteydessä, että kun tänään oli saatavilla tiistai 1.9. kello 14 lukuja, niin meillä oli edellisen viikon aikana, siis tiistaista 25.8. tullut uusia tartuntoja 161. Jos jaan sen 7:llä, niin se on päivä keskiarvo 23. Siitä jos katson 2 viikkoa taaksepäin, eli ajanjakson 11.8.–25.8., 358 tartuntaa, päivä keskiarvo 25. Eli tämä näyttäisi, että nyt tämä viimeinen viikko ei ole ollut yhtään sen vilkkaampi, vaikka meillä on näitä yksittäisten kuntien, Kuhmo, Jyväskylä ja niin edelleen, tapauksia ollut. Mutta sen sijaanhan selvä ero oli siitä sitten edeltävät 2 viikkoa, eli 29.7.–11.8. Silloin uusia tartuntoja oli päiväkeskiarvona noin 15. Eli tämä on nyt se tilanne. Tänä päivänä huomasin THL Mika Salmisen todennen, että me emme ole niin kuin epidemiatilanteessa. Epidemiatilannehan tarkoittaa taudin leviämistä koko maahan, eli meillä on yksittäisiä ryppäitä. Tilanne on siis sillä tavalla hallinnassa ja testausmäärät ovat nousseet ihan huikeasti. Eli aika vaativassa tilanteessa nyt olemme tämän lähitulevaisuuden suhteen. Kiitoksia. Edustaja Saramo. Arvoisa puhemies, kuten keväällä